ja mukana ovat paneet 113, 114, 115, 116, 117, 119 ja 121. Ja nyt se niin on yhdys teelättää omaa urakkaansa vuorossa stoukoksi. Olkaa hyvin. Your heart from sight. Lock your dreams at night. It could happen to you. Don't count stars, or you might stumble. Someone drops a sign and you. Oh,